No lisäksi sitten tuommoisia kalastukseen liittyviä hommia, niin siellä kalastus on, minä sanoisin sitä pintapyynniksi vielä erityisen pinnasta, eli siellä ei tarvitse päästä kovinkaan syvälle vehkeellä, ei tarvitse olla edes syväjiä, jos ei halua. Edellyttää tietenkin, että kelit on normaalit kevätkelit ja vesi on jonkin verran jo lämmin. Joten takilapyyntiin ei kannata ihan hirveästi satsata siellä kahdesta syystä. Toinen on se, että kyllä sieltä kaloja takiloilla on saatu ja paljonkin, mutta huono puoli on se, että kun kaikki muut vehkeet on pinnassa, jos sulla on takilat siinä sitten 5-10 metrissä, niin sen takaosan putsailu on tapahduttava aika äkäisesti, koska sellainen pinnasta napannut lohi, niin se tahtoo uida siinä vähän eestakaisin. Ja sitten jos siellä on paljon vehkeitä, niin niitä sotkuilta ei voi oikein välttyä. Ja tietysti se, että kalat on varmasti keskimäärin suuria verrattuna ihan mihin tahansa muuhun lohenuistelupaikkaan. Totta kai tuolla sit Pohjanlahden rannikolla niin voi joku viikko olla, että kun isot kalat on liikkeellä, niin sieltä niitä tulee, mutta tuolla on kuitenkin kalalukumäärä tosi hyvä ja kyllä sieltä joka vuosi 20 melkeinpä on rikkoutunut ja sitten semmoisia 15-20 kilon kaloja ainakin viimeisen 3 vuoden aikana ollut. Elikkä tuo, että varusteista ei kannata tinkiä, niin jos mietitte, että laitanko 40 vai 46, niin suosittelen 46 siimaa kyllä ihan lämpimästi. Sitten voi olla niin, että pääsette taistelemaan hylkeen kanssa, niitä on sattunut muutamana vuonna, että joku on sanonut hylkeen koukkuun. Siinä on hopeamitali jaossa, siinä ei kyllä millään siimalla pärjää, mutta onpahan ainakin mielenkiintoinen 2 tuntia, kun sitä on veivannut. Ja sitten ihan omakohtaisena kokemuksena, että johtuen noista isoista kaloista ja sieltä voi tulla se enkkakala ja kehukala ja ties mikä, niin aina kun tuntuu siltä illalla, kun tuutte vesiltä pois, että kun koukku on vähän tylsä, että kannattaisikohan vaihtaa. Taikka että jos siimaa ei oikein pitänyt, että miksi se katkesi, kun tapsi meni poikki, kun kala oli kiinni, niin kannattaa vaihtaa ne kaikki tapsi. Eli älkää säästäkö siimoissa, koukuissa, leikareissa, tapseissa. Ei muuta kuin heti vaihtaa, kun vähänkin siltä tuntuu. Ja sitten noista olosuhteista, niin kuin äsken kerran, niin siihen kannattaa varustautua, että sellainen 1-2 tuulipäivää sattuu. Voisi sanoa ihan varmasti sille viikolla, mutta voi olla niin, että kallan pääsee 1 tai 2 päivänä. Se on ihan mahdollista. Sieltä vaan kun etelä- tai länsituuli on, niin sieltä kiveltä ei lähde mihinkään. Se on ihan varma. Ja kuitenkin niin, että sitten jos illaksi tyyntyy, niin koska ne paikat on lähellä, miksei lähde vaikka 8 tunniksi? Sinne kerkee kyllä. Ja ilta varsinkin niin on tosi hyvä kala-aika vielä, tai aamu. Toki silloin tietysti jos lähdetään niin kuin ennen myrskyä, niin siinä on oltava sitten kun rusakkomakulla, että sieltä lähdetään myöskin pois. Mutta hyvä puoli on, että kun lähellä ollaan, niin sieltä myöskin se poistulo onnistuu ihan eri tavalla kuin vaikka kasumilla. Siinä ei tarvitse pitkään rytkytellä ja sitten toinen juttu, että siellä on niitä saaristoväyliä, jotka on saarten suojassa, niin niitä pitkin ajelemalla niin pystyy isollakin aallokolla, jos kova tuuli ei ole kova eikä muuten tunnu pahalta, niin niitä pitkin voi kyllä mennä kallaan ja tulla myöskin turvallisesti pois. Mutta pellellä siellä ei kannata, että vesi on siihen aikaan kylmä, niin ei sinne kannata lähteä kovinkaan suurella urheilumielellä, että kyllä sielläkin merta on kunnioitettava ihan niin kuin muuten.